Tostakin julisteesta päätän, mikä on tuo seinällä, niin tämä tuleva päivitys, jota tässä nyt testataan, niin on joku semmonen ihme joka miehen kiihdytyspäivät nimeä kantava päivitys. Tätä julistettahan nyt ei ole ainakaan aiemmin ollut täällä Leif Leetarin seinällä. Musta muuten ton seinän väripinta on, onko se muuttunut vai onko se aina ollut sininen? Sinistä ja valkoista niin kuin Suomen värit, joo. Tai sitten en vaan muista. No joo, se siitä. Ja sitten tuossa, että koska on virallinen ajanotto. Eli aamu 6 ilta 22. Joka viikko, joka perjantai. Peräjärven lentokentällä. Jeps. Tossa on vielä taustalla Yhdysvaltain lippu. Niin onhan se semmonen autoteeman, että kenellä kiihtyy nopeimmin. Ellei mukaan lasketa ihmiseen omaa kiihtymistä. No joo, se olisi semmonen kevennys. Mutta onhan toi uusi julistekin ihan kiva.